No niin, moi. Olisi tässä kasleria ja olisi tarkoitus tänä iltana maustaa tuo ja laittaa jääkaappiin ja huomenna sitten laittaa airfryeriin. Ja ajattelin kokeilla että grillausöljyllä aloittaa laittaa sen vaikka, olisiko noin puoliska teesiä ja varovasti kokeilla ja sitten teesiin verta sinappia. Ja laitetaan mausteena vielä paprikaa, teelusikallinen. Grillausmaustetta, saman verran teelusikallinen. Ja valkosipulijauhetta, teelusikallinen. Lähdetään sekoittaa tätä, että minkälainen tästä tulee ja tuleeko liikaa tuolla. Öljyä näette, että aika hyvän näköinen varmasti tulee ja tämän näköistä tulee, että lähteäpä levittää nyt tuohon pintaan ja antaa marinoitua hyvin yön yli. Ja sitten huomenna illalla tosiaan paistaa. Paistaa 81 tai 91 asteeseen ja pullet porkiksi tehdä, että kuin se onnistuupin airfryerilla. Mennään ihan kauttaaltaan laittaa mausteet kyllä, että tulee makua ja sotkusta. Tällaista folioa vaan olentunut ja huomenna näkee sitten kuinka se käy. No niin, nyt on ottanut tämän kaslerin jääkaapista pois ja kohta laitan airfryeriin, mutta laitan vielä tuohon rupin päälle Texas beefiä ja sitten vähän omenamehua
lisäksi siihen, että tätä saa laittaa aika huolella tähän pintaan ihan menemään, että se peittyy tuohon rupiin aika hyvin. Ja noitahan vielä yrittää painella siihen. Ja sitten vaan kääntää toinen puoli ja reippaastikin välillä tulee kaatamalla. Näin. Sitten omenamehua päälle kastellaan. Sama toiselle puolelle. Näin. Ja sitten avata lämpötilamittarin tuonne, niin tietää vähän, että oikeanlaista lämpötilaa on tulossa ja ettei mene ihan vajaaksi lämmöt ja eikä liikaakaan. Elikkä joo, ei muuta kuin laitan lihan tonne. Lihan paino on jotain about 800 grammaa vähän reilusti. Että täytyy vähän huudella käsiä ja ensinnäkin niin laitan lämpötilan 210 minuuttiin ja käännän että saa sen pinnan sopivaksi. Katsotaan miten kauan sitten menee, että 91 sisälämpötila. No niin, nyt on ollut 10 minuuttia ja laitetaan seuraavaksi sen 130 astetta ja tunnin verran ja sitten katsoo, että miltä näyttää sisälämpötila sen jälkeen, mutta pinnat näyttää oikein hyvältä. Käännänpä kameran toisinpäin, niin näkee, että minkä näköinen on. Se on aika hyvän näköinen pinta tulee, mutta jatketaan tällä, että tuntia katsotaan miten sitten näyttää. No niin, nyt on ollut sen 60 minuuttia ja katsotaanpas miltä näyttää. Kyllä se aika huikea hienolle näyttää, että sisälämpötilan termometrin mukaan näyttää noin 60 ja 30 astetta on ollut lämpötila, mutta todellisuudessa näyttää kuitenkin, että olisi 140 astetta airfryerissa, että näköjään käy vähän kuumempana mitä pitäisi ja aikaa näyttää 44 minuuttia, että vielä pitäisi olla, mutta laittaa vielä 50 minuuttia lisää siinä 130 ja sitten katsoo, että mikä on tilanne. No niin, tuli valmista osittain tummaa ja mutta aika mehevän näköinen, että on kuuma kyllä. Onpas no niin, nyt on pyöräytetäänpä ympäri ja katsotaanpa vähän se. On kyllä aika hyvän näköinen, ettei muuta kuin ruveta haarukalla pienimään ja maustaa sitten Sweet Baby Grace Hickory Brown Sugarilla. No niin, nyt on valmista nyhtöpossu ja tuli kyllä todella hyvää. Kannattaa kokeilla tehdä airfryerilla.